Viimeiset kaksi päivää mä oon ollut MP-messuilla ja mulla oli missio päästä kuvaamaan neljää laitetta sinne. Eli likimyyttistä tuhannen vatin e-fätti sähköpyörää ja uutta teknologiaa sisältävää Kawasaki ja 7 hybridiä. Viime vuoden somefiidit täyttänyt Stark Vargia ja uuden karheita tunturi E-Max EBF 600 sähköpyörää. Tässä samaan aikaan pyörii taustalla Vakule CO20 Max sähköpyörällä ajollua rapsakassa 20 asteen pakkasella kauniissa auringon nousussa. Eli tämän vuoden MP-messut oli jonkin verran erilainen kuin viime vuonna. Eli nyt siellä oli ihan merkittävässä osassa sähköpyörät kanssa edustettuna. Mä sanoisin, että aika lailla kaikki Suomen isoimmat jälleenmyyjät oli tullut sinne paikalle, ja mä pääsin puhumaan kaikkien kanssa ihan rauhassa silloin perjantaina. Nimittäin silloin oli vähän vähemmän porukkaa, kun oli ne poliittiset lakot ja junat ei kulkenut. Sain myös pientä ego-boostia siinä, kun kuulin monilta myyjiltä, että ne on kattonut mun videoita, ja että mä oon ollut jopa niiden keskusteluissakin aiheena. MPV sulla oli siis nyt varattu todella iso tila noiden sähköpyörien testaukseen. Siellä nyt ihan siis kaksi rataa, eli helppo ja vaativa. Mä kävin ajamassa niitä molempia, ja niissä itse asiassa saa jopa semmoista jonkinlaista käsitystäkin, että miten testissä oleva pyörä voi käyttäytyä tuolla teillä. Varsinkin se haastavan radan jyrkkä oli näille sähköpyörille tosi hyvä, kun siinä oikeasti saa testattua sitä, että miten se moottori vääntää. Ja vääntävistä moottoreista puheen ollen, niin mä oon todella pitkään halunnut päästä kokeilemaan tuota e-fättiä. Jotkut voi tunnistaa, että vartio kylän pyörän alla tätä e-fättiä on myös myyty. Heti kun mä näin, että e-fätti on tuolla messuilla, Tajus, että nyt vihdoin on mun tilaisuus päästä kokeilemaan ja fiilistelemään sitä. Mikä siis tekee e eFatista niin kovin ihmeellisen on se, että tämä pyörä on ihan oikeasti suunniteltu aika lailla ihan alusta loppuun täällä Suomessa. Ja sitten ihan mielettömän työn jälkeen on saatu teetettyä tämmöinen paketti. Nähän siis valmistetaan Kiinassa, ja ne jotka tietää, että kuinka vaikeeta ja hidasta ja monimutkaista kommunikaatio on, noiden tehtaiden kanssa on, niin oikeasti ymmärtää ja osaa arvostaa, että kuinka paljon vaivaa tähän pyörään on nähty. Ja kun siis sitä pääsi kokeilemaan, niin mul klikkas oikeasti, että miksi tämä on ollut niin suosittu. Tässä on siis 1000 watin alennusvaihteellinen moottori, mutta siinä on ihan oma custom käämitys, mikä tarjoaa paljon enemmän vääntöä kuin monet muut vastaavat moottorit, ja se kyllä ihan oikeasti tuntuu. Ja ihan oikeasti kaasutuntumakin jo pelkästään oli niin välitön ja tarkka, että ei voi kuvaan nostaa hattua. Tästä e oli aika mehevä messutarjouskin, eli 400 euroa alennusta, joka toi tuon hinnan tuohon 2800 euroa, ja se on itse asiassa vielä voimassa, että jos sä oot katsellut tommost, niin käy ihme syödyntämässä sitä. Jarrutuntuma, tuossa oli semmoinen tasainen, vahva jousitus, ehkä mulle oli vähän liian jäykkä, mutta mä painan vaan 65 kg, niin musta tuntuu, että sitä ei oikein voi ottaa pisteet pois, koska musta tuntuu, että oli ehkä ihan suunniteltu mun painoselle kuskille. Näyttö siinä oli itse asiassa yllättävänkin monipuolinen, siinä näkyy moottorin lämpötila, mikä on mulle ainakin todella tärkeä ja sitä mä osaan arvostaa. vaatit, tehotasot, kaikki matkamittaukset ja muut semmoset tärkeät jutut. Ne on 4,5 tuuman levyiset renkaat ja ne tuntuu itse asiassa yllättävän hyviltä, kun yleensä siis noi fattirenkaat tuntuu semmoselta aika löllöiltä ja ne vaikuttaa heikentävästi siihen ohjattavuuteen. Toki äh, niin niissä oli nyt tälleen sisäajoon varten laitettu vähän enemmän painetta, mutta jos asfaltilla ajaisi, niin kyllä tommosin niin kuin paineil rullailisi oikeasti ihan hyvin. Mä pääsin ton koeajotestin jälkeen juttelemaan sen e toisen perus kanssa, eli Mikko Rouvisen. Ja äh, mä pääsin kuulemaan vähän tarkemmin tuota historiaa ja tota tarinaa, että miten ne on niinku, oikein päässyt tähän tilanteeseen. Ja ihan oikeasti kannattaa äh, käydä siikaamassa EFATin sivuilla äh, se tietoa meistä osio. Siellä pääsee oikeasti niinku lukemaan ton niiden tarina vähän tarkemmin. Ja äh, niinku, se on periaatteessa tarina niinku semmoisesta suomalaisesta sitkeydestä ja tuommoisesta yrittäjyysinnosta. Lisäksi sen jälkeen me juteltiin vähän niitä näitäkin äh, tämmöisistä yleisistä sähköpyöristä, mikä oli oikeasti tosi siistiä. Mä toivon todella, että jos jossain vaiheessa mä saan e-fättiä testiä ihan itsellekin, niin mä voisin päästä kertoa teille sitten vähän enemmän ja syvällisemmin sitten siitä. E-fätin jälkeen mä sitten käppälinkin e-bike centerin pisteelle ja niillä oli oikeasti varmaan ehkä koko messun hienoin sähköpyöräpiste. pyörät oli laitettu tosi nätisti esille ja sit tila oli niinku paljon avarampi kuin monissa muissa messupisteissä, kun yleensä ne on vähän semmoisia aika ahtaitakin, että siellä varsinkin kun on ihmisiä alkaa olemaan, niin siellä on vähän vaikea liikkukin, mutta ei, e-bike centerin pisteessä oli tosi hyvin tilaa ja dikkasin kyllä siitä. Tällä kertaa bike Centeriin mua vetosi uh, puoleen toi uusi tunturin sähköfillari, eli E-Max uh, EBF600. Ja mm. miksi toi nyt siis kiinnosti mua, niin uh, tää on nyt ilmeisemmin ensimmäinen sähkölaskipyörä Boschin CX-moottorilla. Mä oon itse aina tykännyt Bossin uh, koneista, ja niillä on aina jotenkin löytänyt helposti sen kadenssin, ja uh, niissä on vääntöäkin just silleen oikein hyvin. On tosi hienoa nähdä, että uh, tässä voisi ehkä tapahtua jotain uutta sähköläskipyörien heräämistä, kun Boschkin osoittaa tuommoista uh, kiinnostusta tuota kohtaan, joten pidetään peukkuja ylhäällä. Tunturi e oli tosi mukava ajaa. Aikalailla täyttää mulle itselle kaikki kriteerit, mitä tämmöisestä sähköläskipyörästä keskiomoottorilla voisin kaivata. Eli siinä oli 4,8 tuuman leveät renkaat, 723 wattitunnin akku, ja nyt näihin on itse asiassa saatavilla niitä nopeampia latureita, eli 6 amperin laturia, ja sillä sen saisi ladattua noin 3,5 tunnista tyhjästä täyteen, mikä on jo oikeasti ihan hyvä. Sitten tuossa oli toi mani on 100 mm ö, keula, ja se sopii oikeasti ihan kuin nakutettu tuohon sähköläskiin, ja se näyttääkin oikeasti tosi siistiltä. <tos <tietysti> niin, ja sitten siinä oli myös toi hissitolppa. Hinnaksi muodostuu 4849 euroa, mikä tuntui mulle joksenkin ehkä tyyrimmän puoleiselta, ö, vaikka toi onkin oikeasti hyvin varustettu. Ö, mutta sitten taas toisaalta, ottaen huomioon niin muut tässä kategoriassa olevat ö, sähköläskit, niin Kyllä se on ihan linjassa sitten niiden muiden kanssa. Ehkä mä oon alkanut liikaa tottua näihin Kiina-sähköpyörien hintoihin. Joten itse sitä varten me ollaankin tässä e-bike centerin kanssa kehittelemässä tämmöistä yhteistyössä täksi kevääksi, niin saisi teille tuotettua vähän enemmän näistä perinteisistä markettisähköpyöristä, koska ne oikeasti edelleen kiinnostaa mua kuitenkin tosi paljon. E-bike jälkeen mä kävin tutustumassa kavasakin valikoimaan, kun mä kuulin, että siellä on hybridi hybridimoottoripyörää esille, joka liikkuu nimellä Ninja 7 Hybrid. Tämä on nyt ensimmäinen hybridijärjestelmä varustettu moottoripyörä, mitä mä oon kuullut. Eli siinä on 451 on nelitahtimoottori, mitä kavasaki väittää, että se tuottaisi kiihtyvyyttä sen sähkömoottorin avustuksella kuin se olisi 1000 cc-moottori. Mutta kaupungissa sitten kuluttavan yhtä vähän bensaa kuin 250 cc-moottori. Sähkömoottori auttaa niinku tuolla 1,3 kWh akkukapasiteetillaan niinku saavuttamaan niissä kaupunkia, joissa sit äänettömät läheöt ja sitten parantamaan sitä alkukiihtyyttä ja sitten just sitä säästämään siinä bensassa sitten. Toi sähkömoottori itsessään on ilmeisemmin vain 9 kilowatin tehonen, joten kovin iso sähkönvääntö ei kuitenkaan pitäisi päästä nauttimaan, mutta kuitenkin tuommoisessa kaupunkia, joissa toimintasadetta sähköllä pitäisi olettaa joku semmoinen kymmentä kilometriä. Ja itse asiassa se esittelevä myyjä kertoo, että ne oli testannut sitä kaupungissa, ja niin ne sai 19 kilometriä ajettua pelkästään siellä sähköllä. Akku ei tarvitse ladata niinku mitenkään erikseen, ilmeisemmin ei pystykään, vaan se akku lataantuu ajon aikana. Ja kans sitten, että kun jarrutetaan, niin siinä on regeneroiva jarrutus, eli se siirtää sitä liikeenergiaa sähköksi, ja silleen lataa sitä akkua. Kun mä kirjoitin tuota skriptiä TikTok-videolle, jo ennen itse asiassa, kun mä olin ää, käynyt tuolla, niin mä kirjoittelin tuosta mun huolesta tuota 1,3 kWh akun kestävyydestä. Kun siitä otetaan 9 kilowatin piikkiteho, mikä sitten niinku tarkoittaa seitsemän se rasitusta. Ja se tarkoittaa niinku oikeasti aika kovaa lämmön tuottoa siihen, koska se on iso rasitus noin pienelle akulle. Ja niin mä olin vähän huolestunut siitä akun eliniästä. Mutta sitten se myyntimies kyllä kertoi mulle, että sillä akulla on ihan oma jäähdytinjärjestelmä, että se on otettu huomioon, mutta silti noin koville rasvitukselle joutuva akku, en tiedä miten sen elinikä sit oikeasti kestää, et vaan aika oikeasti kertoo. Kavasakin jälkeen mä lähdin etsimään Stark Vargea, ja MPMS oli itse asiassa viisi kappaletta Stark esille, ne oli niinku jaotettu kolmeen eri pisteeseen, ja Suomessa ilmeisemmin toi Bike Team toimii näiden maahantuojana. Mä koitan katella niiden kanssa, että jos saataisiin joku testipäivä tai ehkä parikin varattu, niin mä voisin tutustua tähän vaan parikin, paremmin ihan omilla kätösilläni, sillä tällä hetkellä, mitä mä nyt katsoin videoita Suomi-tubesta, niin ei ainakaan oikeasti kukaan ole esitellyt tätä ihan kunnolla. Joo, on näitä vanhan liiton bensaherrat, jotka sitten esittelee sitä, mutta vaikuttaa vähän siltä, niin oikein ymmärrä sähköisesti ihan hirveämmin mitään. Et mä en ainakaan itse sanonut niistä videoista ihan hirveämmin irti, että ainakaan mitään semmoista, että mitä mä itse tarvitsisin ennen tuotteen ostoa. Joten mä toivoisin, että mä voisin itse päästä vähän tekemään sit semmoista videoa. Eli Tarkvari pärähti tuossa viime vuoden tienoilla markkinoille ihan järkyttävän isolla mainoskampanjalla, -öö mikä löysi sitten tiensä aika lailla kaikkien tämän genren kiinnostuneiden fiideihin. Isoina myyntipuheena oli just se 80 hevosvoimaa piikkitehoa, mikä ilmeisemmin tarkoittaa 30 prosentti enemmän tehoa kuin nelipuokeissa ja yli 14 000 kierrosta minuutissa pyörivä moottori, joka tuottaa myös pelottavan vä paljon vääntöä, eli ne lupailee 938 Nm vääntöä, mikä on oikeasti ihan posketon määrä. Mutta syy, miksi mä oikeasti kiinnosti ottaa tämä Starkvark videoaiheeksi, niin oli tuolla ilmi, että tää koko Starkvarkin juttuhan on aika lailla pitkälti siis vaan markkinointia. Tässä ei siis oikeastaan on mitään uutta, eli Toki tämmöisiä teholukuja ei ehkä ole aikaisemmin nähty, mutta esimerkiksi akkukapasiteetissa ei mitään uutta. Siis jos te muistatte, vuonna 2017 julkistettiin Alta Redshift sähkökrossipyörä, missä oli 5,8 kWh akku. Eli käytännössä voidaan sanoa, että sama kapasiteetti kuin Stark Vargissa, mikä on itselleni oikeasti tosi suuri pettymys, koska jos sä mietit, että niinku seitsemän vuotta akkuteknologian kehitystä on aika paljon ehtinyt tapahtua. Ja ne ei pystynyt hyödyntämään mitään siinä ajassa tapahtunutta asiaa. Ja noi moottorin kierrosluvutkin on ihan identtiset kuin siinä Alta Redshiftissä, niin mä en nyt oikein niinku tajua, että mikä tää homma nyt on. Toi vaan jättää mut ihmettelemään, että miten tässä Stark vargista on saatu semmonen ihan niinku myyttisen mahtava härveli pelkästään niinku ihan mainonnan avulla. Että tää, jos joku pitäisi toimia ihan täydellisenä esimerkkinä, että voidaan myydä pitkälti seitsemän vuotta vanha teknologiaa massoille, kunhan se on vaan laitettu nättiin pakettiin ja mainostettu hyvin. Lisäksi mulla niinku oikeasti herää kysymys siitä kuuden tunnin ajan. Ajasta, mitä ne lupailee. Jos sä niin lähet miettimään, että siinä on 6 kilowattitunnin akku kapasiteetti ja se tarkoittaisi, että kuski käyttäisi niin enintään Enintään 1 kW jatkuva teho. mikä sitten puolestaan viittaisi siihen, että maasto, missä toi testi on tehty, on ollut hyvin tasaista ja keskinopeus olisi niinku oikeasti lähempänä jotain sähköpyörävauhtia kuin mitään rehellistä matkan taittonopeuksia ja onko se semmoinen käyttötarkoitus, mihin tota ihan oikeesti ostettaisiin tai käytettäisiin? Mä en oikeesti pysty uskoa siihen yhtään. Mutta tietenkin mun pitää päästä ensin itse sitä kokeilemaan, että mä voin sitten ehkä ottaa mun sanojeni tässä takaisin. Ja tää aika lailla sitten tuokin mun mp kokemukset tähän pakettiin. Mun mielestä tää oli ehdottomasti oikeasti parhaimmat messut tähän mennessä. Ja tää fuusio niinku sähköpyörien ja kuin niinku moottoripyörien välillä to toimivat todella hyvin. Ja niitä kävijöitä kuitenkin riitti molemmille osapuolille ihan niinku oikeesti oikeasti jonoiksi asti. Niin mä toivon, että MP-messut otti tästä jotain niinku opiksi että ehkä sähköpyörät on hyvä osa näitä MP-messoja. Mut joo, harkitse kanava jäseneksi liittymistä, niin tuot mua suoraan näiden videoiden teossa. Maksaa alle kahvikupin verran kuussa.